Keskityn vaan, tekee iso juttu. Tää vuosi nää voi. Mut osin taustaa päällystää vuori. Päästy tästä siihen nää ja suori viitotettu teit. Kukaan keltaa käpy rauhasta vuori. True ori juontajana orisku puutoris levylautasella. Feidolle bless vapaus kuttu tapa kupu vaatetuksena. Haanta skriivattu, riivattu saate vaatteet ajatuksena. Niin flyja touto lintu ja nouto lentoaste kun aamukaste joutohaku hengi piippi paku vasukset kun sakset irti napa nooran lapsest. Lämmin keisi lapaset tapaset ovat samaiset istumises ku samaistumises mielissä. Kuvitus valaistumisessa kun tiputus kanalamassa oma sauras rakennekennos oikee asennos maukas puhennos. Ja lennos, asennos, vapaseen ostonosto, panostus kun neuvoi vastaa oraklen. Haapei tossa jossa ajossa meitsi press saksaat hit. Karma don't take shit, lit it. Split murder, here rhymes it. Bandsit jalas ja paint kit. Luciferis käänteis, copy up, boy like soil magneto. Lagneetti ja tiitin teto. Sähkön magneettisen veto. Testaa voi mutten kehtaa tuhehtaa. Tuupat soinut rumat täyttänyt ruuma. Check what noilla oli years. Toilta täyttänyt mut näyttänyt kuuma pestaus kun mestaruus. Testaa ajolo-ohjelmisto. Läpi kun sähkö kävi vippu käänty kun sähköisyys vaikuu.